Me ollaan jatkuvassa keskustelussa siitä, että viedäänkö rahat muualta, ei pelkästään terveydenhuollolta, vaan myöskin kulttuurilta näihin isoihin hankkeisiin. Ja tähän haluan antaa selvän vastauksen, että nämä asiat eivät ole vastakkain. Silloin kun meillä on hyviä hankkeita menossa eteenpäin, jotka luo vetovoimaa, jotka tuo ihmisiä, jotka tekee kaupungista halutun, niin ne vie myöskin kulttuuria eteenpäin. Myöskin kalevalaista kulttuuria silloin, kun sitä tällä tavalla pidetään yllä, kun Kalevalan seura tekee. Haluan kiittää Kalevalan seuraa tästä pitkästä, onko se nyt 100 vai kohta 100 vai kohta 100, mutta kuitenkin siitä pitkästä työstä ja onnitella tästä rupeamasta jo näin etukäteen, vaikka ihan vielä juhlia ei vietetäkään. Kaupungin puolesta haluan myöskin toivottaa menestystä Kalevalan seuralle ja nauttikaa kaikki tästä päivästä.